Miksi meillä ihmisillä on niin vahva kontrolloinnin tarve, Makke ja Niko Leppänen? No, kontrolloinnin tarve on oikeastaan seuraus sellaisesta sisäisestä epävarmuudesta. Tämä epävarmuus syntyy siitä, että meillä on ajatuksia ja skenaarioita, miten me halutaan asioiden menevän. Eli me tavallaan luodaan mielessämme jonkinnäköinen tulevaisuus. Ja sitten me yhdistetään tähän tulevaisuuteen tavallaan meidän hyvinvointia. Me tietysti vaan ulkoistetaan meidän hyvinvointia tähän. Ja me luodaan mielessä sellainen logiikka, että jos asiat menee tällä tavalla, niin sitten mä voin hyvin, sitten mä olen onnellinen. Ja tavallaan, kun me luodaan tämmöinen tietty näkymä itsellemme, miten asioiden pitää mennä, ja sitten tapahtuu jotain, niin kuin aina tapahtuu, jotain yllättäviä käänteitä, jotka ei vastakaan sitä tapahtumaa, niin sitten se tavallaan järisittää meitä tietyllä tavalla sisäisesti. Ja se kontrollin tarve tulee yksinkertaisesti siitä, että koska me ollaan luotu tuo logiikka, että jos asia menee näin, sitten kun... Omassa päässä ollaan luotu siis. Niin, sitten kun minä saan tämän, tai sitten kun tämä on valmis, tai sitten kun minä olen tässä pisteessä, niin sitten minä olen onnellinen ja sitten asiat on hyvin. Ja koska me ollaan luotu tuo logiikka, me ollaan luotu myös sellainen sisäinen tarve hallita elämäämme ja asioita niin, että ne menee tämän tietyllä tavalla. Koska mä ajatellaan, että jos ne ei mene tämän tietyllä tavalla, niin sitten me ei voida hyvin. Tuosta on muuten hyvä esimerkki, kun just käytiin New Yorkissa meillä. Tapahtui hauska sattumus, siinä oltiin lähes takaisinpäin. Ja mä olin tosi tarkkaan suunniteltu, että kun me tullaan sitten niinku just ennen pääsiäistä takaisin, ja miten mun seuraavan päivän ohjelma menee, ja miten mä kaikki asiat hoidan, kun tuun kotiin, ollut pitkään reissussa. Sitten tapahtuikin se, että kone hajosi ja ei päästy lähtemään ollenkaan, että jouduttiin perua koko lento. Kyllä siinä oli niin aikamoinen stressi ja semmoinen epävarmuuskin tietyllä tapaa ja tavalla, ja sitten se rupesi harmittaa ihan älyttömästi. Mitä sitten tapahtui? Lento peruttiin ja sitten ruvetaan siinä järjestelemään uutta lentoa ja muuta. Niin sitten loppujen lopuksi, mitä tapahtui, mikä se lopputulema oli, niin se oli paljon parempi kuin se, että me olisi päästy heti silloin jo sinä iltana lentämään. Me saatiin bisnesluokan liput ensinnäkin. Me oltiin vähän harmiteltu, kun me ei ehditty Brooklyniin. Me saatiin hotelli, me päästiin Brooklyniin päiväksi. Sitten tuli paljon niin kuin asioita, mitä me ei olisi saatu, jos asiat olisikin mennyt niin kuin me oli suunniteltu. Et loppujen lopuksi niin kuin joskus asiat ja aika usein asiat kääntyy paremmin päin kuin mitä sä oot itse suunnitellut, kun sä vaan päästät irti siitä kontrollista ja et kato liikaa stressiä siitä, vaan elät siihen hetken. Niin, eli mitä vähemmän me tavallaan ulkoistetaan sitä meidän niin kuin, hyvinvointia johonkin tiettyyn pisteeseen tulevaisuudessa, ja mitä vähemmän me niin kuin, mielessämme ajatellaan, että asioiden pitää mennä tällä tavalla, jotta kaikki on hyvin, Niin sitä enemmän me tunnetaan semmoista vapautta vaan olla siinä elämän virrassa mukana ja ottaa asiat vastaan sellaisena, kun ne tulee, ja säilyttää se oma hyvinvointi ja itseluottamus ja onnellisuus itsellämme. Tapahtuu mitä tapahtuu. Ja taas sitä valmiimpia, sitä vähemmän me tunnetaan sitä kontrollin tarvetta ja sitä valmiimpia me ollaan vastaamaan siihen, mitä eteen tulee.